uinnin paras puoli on tietysti se, että ei tarvi hikoilla, tai hikoilee tietystikin, mutta sitä ei tunne vedessä ikinä. Että jos käy lenkeillä tai muuta, niin sitten aina hikoilee hirveästi ja mä en tykkää sitä ollenkaan. Niin sitten se on paras puoli, ja sitten huonoin puoli on ehkä se, että täytyy tehdä tosi paljon töitä ja uinnissa on niin suuret nämä treenimäärät, että varsinkin nuorempana niin se oli aikamoinen ongelma, kun ei jäänyt aikaa hirveästi millekään puolelle. Se ei oikeastaan kumpaakaan, että se olisi helpottanut asioita, jos se olisi saanut tietää aikaisemmin, mutta sitten ei olisi tehnyt mitään eri tavalla kuitenkaan valmistautumisessa tai mitään, että EM-kisat ei olisi ehkä mennyt niin jännittäessä, että henkilökohtainen 100 metriä meni ehkä sen takia vähän pieleen, mutta se olisi vaan helpottanut asioita. No mä olisin tehnyt koulun paljon paremmin niin kuin aikaisemmin, ja sitten tällä hetkellä mä ehkä opiskelisin ammattikorkeassa sairaanhoitajaksi. No jos uintia ei saa just valita, niin mä haluaisin olla yleisurheilija ja ehkä pikajuoksija. Tai sitten mä haluaisin ehkä myös tää kuusottelu. Onko se naisilla kuusottelu? On. Seitsemänottelu. Joo, sitä ehkä. No mulla ei oo silleen mitään yleistä, mitä mä teen, mutta yleensä jos kisojen aikana huomaa, että joku on toiminut, että sitten joku laji menee tosi hyvin, niin sitten mulla jää sellainen, että mä en niinku tietoisesti periaatteessa tee samoja asioita, mutta sitten mulla jää sellainen, että siitä tulee turvallisempi olo, että ajattelee, että sitten menee seuraavakin laji hyvin, jos tekee samalla tavalla. No mä syön leivän päällä silleen, että mä laitan kurkut ja kaikki alas tai niinku alle ja sitten juusta ja sitten vasta kinkku. Et siitä mä saan ainakin kuulla, että se on outo juttu. No se vaan sanoo, että ei se mitään. Tsemppiä seuraavaa. Ei se hirveesti. Se ehkä enemmän vaan sitten niinku tsemppaa sitten niinku jatkoon. Mä pystyn pidättämään hengitystä aika pitkään ja mä oon hyvä sellaisissa jutuissa, mutta meillä on hirveästi otettu mitään maksimia, mutta nuorempana mä pystyin sukeltaa melkein 75 metriin ja niin, no kyllä mä varmaan ainakin 2 minuuttia pystyisin olemaan hengittämään. No yleisurheilu justiinsa, mutta se on ehkä sellainen laji, mitä me ei päästä katsoa, kun ne alkaa sitten meidän kisojen jälkeen vasta. Ja sitten meillä lähtee niinku 2-3 päivän jälkeen sen päästä, kun me ollaan uitu, niin sitten lähtee meidän lento, että sitä ei ehkä pääse katsoa, mutta no ainakin lentopallo ja sitten sellaiset lajit, missä on suomalaisia, niin sitten haluaisi käydä niitä katsoa. Tää on vaikee. Kenetköhän mä sanon? Mulla on niin monta. Mä en haluaisi sanoa Madadulta, koska se on kaikille sellainen wow. Mutta ehkä se kuitenkin olisi se. No ehkä mä sanoisin Manadu, Florent Manadu, ranskalainen.